Moi. Me lähdetään selvittää suomalaisen ulkopolitiikan tulevaisuutta. Tässä ohjelmassa nostetaan framille nuoria, uransa alussa olevia diplomaatteja ja heidän näkemyksiään siitä, että miten parannetaan ulkopoliittista keskustelua ja itse ulkopolitiikkaa. Lähden nostamaan diplomatian verhoa. Tervetuloa mukaan. Moi, Emmi. Moi. Työskentelet täällä ulkoministeriössä turvallisuuspolitiikan yksikössä. Kuulostaa suhteellisen vakavalta. Mitä se tarkoittaa? Joo, siellä osastolla tosiaan on turvallisuuspolitiikka ja sitten myös kriisinhallinta. Ja siellä on kaikki Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan keskeiset kysymykset kyllä pöydällä. Että siellä on tietysti Venäjää on aina esillä ja sitten EU-puheenjohtajuus lähestyy meilläkin, että siellähän on paljon tässä EU:n puolustus ja ajattelen, että lyhenteiden kautta meillä on yhteinen turvallisuus- ja puolustuspolitiikka eli YTPP, niin tällä sektorilla tapahtuu myös paljon. Minkälaisia tehtäviä sä teet sitten tämän yksikön alla? Mitä kuuluu sun rosteriin? Joo. No mä oon nyt ollut siellä sen nelisen kuukautta ja tänä aikana mä oon aika paljon tehnyt tähän tällaisen niin kuin kyberdiplomatiaan liittyviä tehtäviä. Sen lisäksi mä oon tehnyt hybridiuhkien torjuntaan liittyviä työtehtäviä. Tosi ajankohtaisia teemoja. Joo, kyllä. Minkälaisia haasteita työssäsi on nyt, jos miettii tätä vaikka kybervaikuttamista tai muuta, niin minkälainen ilmapiiri tällä hetkellä vallitsee? No, kyberissä näkyy samat jännitteet, mitä muutenkin maailmanpolitiikassa tällä hetkellä, että vähän tällaista vahvoja jakolinjoja, sellaisen kahtia jakautumisen voimistuminen. Että siellä on nyt YK:ssa vaikka käsitellään näitä kysymyksiä ja myös kaikissa muissa oikeastaan keskeisissä kansainvälisissä ja alueellisissa järjestöissä, että se on sellainen nouseva teema kyllä. Jos ajatellaan sun tulevaa uraa diplomaattina, niin lähdetään sieltä ihan alkutekijöistä, niin miksi hakeudut Kavakulle? No, mä olin aika monta vuotta ulkomailla ennen kuin mä nyt palasin Suomeen tämän ulkoministeriön urani aloittamiseksi. Ja mun viimeisin posti oli tuolla Keski-Afrikan tasavallassa, mistä mä sitten tulin Helsinkiin kesällä. Ja siellä mun kollegat alkoi tehdä pilaamusta, koska mä aina kehuin Suomea niin paljon joka käänteessä. Että se alkoi olla sellainen yleinen vitsi, että mä löydän joku kulman, mitä kautta Suomi on tässäkin asiassa tosi erinomainen. Niin, sitten tavallaan se vähän ajatus lähti siitä, että mä voisin ehkä työkseni tehdä sitä vähemmän pilkkaa ja jotenkin enemmän kiitosta. Mahtavaa. Siitä. Jos sä et olisi diplomaatti, niin mitä muuta sä tekisit? Mä olisin töissä YK:lla. Okei. Kiitos paljon. Minna. Kiitos.